No niin, täällä Aarina ja Nestori taas. Nyt teemme vähän erilaisen videon kuin pelivideoita. Nyt esitämme faktoja toisistamme. Ja minä aloitan, eli siellä on Aarne kuvaamassa, koska emme saaneet sitä mihinkään pysymään. Joten nyt lähtee. Suosikkiurheilulaji on jääkiekko ja mä harrastan sitä. Toinen on, kysymys on, mulle on esitetty, että mikä on mun toi lempiruoka. Hämähäkki! Ja pois täältä! Neiti. Noin. Minä. Niin. Mitä niin Hyvä. Ja sitten kolmas on, että mikä se nyt oli? Lempipeli, joo. Se on nyt tällä hetkellä Call of Duty Advanced Warfare. Sitten mulla on kysytty lempiväri ja viimeiseksi on lempieläin. Mun lempiväri on pinkki, sininen ja vihreä ja keltainen, punainen, violetti, mitä niitä nyt onkaan. Sitten mun lempieläin on kissa ja koira. No niin. Sitten seuraavaksi mun vuoro. No niin, täällä oli taas Aina ja Nestorin 5 faktaa. Sitten lyödään mun faktat pöytään. Eli ykkönen, mun lempiurheilulaji on koripallo, koska mä harrastan sitä. Sitten kakkonen, mun ruoka. Ja sitten mun lempiruoka on lasagne. Ja sitten kolmas lempipeli. Mun lempipeli on tällä hetkellä Black Ops 2 ja sitten Call of Duty. Niin, ja sitten nelonen lempiväri. Mun on musta, punainen ja keltainen. Ja sitten vitonen lempieläin oli sitten kissa. No niin, näkemiin, moro!